Jeboi, jeboi. Ja sit hei! Tästä lähtee 100 keissiä. Avot. Päivän ensimmäinen keissi. On Shadow 2. Ja NYT. Nyt lähtee sieltä keissillä auki. Mitä sieltä tulee? Tuleeko olisiko mitään? No olis MP7. Ihan turhaa, mutta ei se mitään. Me treidataan se myöhemmin sitä paremmaksi. Kyllä me pärjätään. Seuraavat tulee olemaan Puukko. Olisiko Puukko? Seuraava on Negevi. Ei mitään käyttöä. Mut ei se mitään. Treidataan se ulos. Ihan turha. Sitten seuraava on taas tuli MP7. Turha. Ei mitään käyttöä. Treidataan se ylös. Ihan siis järjetön paskaa. Sitten seuraavaksi tulee pam. Eskola. Oi Puukko. Ei tullut Puukkoa. No ei se mitään. Tessu. Ihan turha. Mitään käyttöä sillekään. Otan tästä näin. Taas Puukko nyt tälläkin kertaa. Lappa. No, AK 47 Elite Build. 10 sentin skinei tulee. Toi on niinku Factory New selkeästi. Mä olisin Hyper Beast M14, se voisi olla Jepa ja Puukko tai jotain, mut ja täältä tulee Negevi. Jihuu. No, treidataan ulos. Seuraavaksi tulee. Mitä kivaa täältä tulee? Pysähdy! Joo, stat-trackina. Ihan jees. Hyvä. Tässä on jo niinku, vähän niinku fiilistä. Paljon sen arvoa? 5 euroa. Oisko sinninkään paljon? Mutta on se jotain. Nyt tulee StatTrack AK47. No nyt alkoi tulee niinku jotain järkevää jo. Pari StatTrackia. Niin vähän käypää asetta. Ja täältä tulee Magi 7. No ensimmäinen liila. Niinku semi-arvokkaampi. Mitäs täältä tulee? Seuraava olisi Dessu. Bronze Decow. Alright, ei siinä. Mikäs täältä tulee nyt seuraavaksi? Negevi taas. No, ei se mitään. Siinä oli meidän, taisi olla Chroma 2 taisi olla siinä. Kyllä, meillä on Chroma caseja tässä näin. Montas 3, 6, 9, 12, 13 Chroma casea, avataan ne tästä näin. Ja täältä tulee. No jaas. Paskaa. Vaihteeksi. Seuraavaksi tulee. Hyvä ettei tullut klokkia. Hyvä ettei tullut kelloa, koska sanoin. Mä en saanut tarpeen sellaista kelloista, mut. Otetaan täältä sit taas seuraavaan. Siellä oli StatTrack AK näköisiä. Kartteli, mut ei. MP9. Siis MP9 kello tai toi paska tulee, Negevi tulee tuolta, niin mitä mä niillä teen? No StatTrack Negevi. Mä niin paljon sillä ammun muutenkin sitä, että vuodessa tulee 2 tappua ehkä. Mitäs täältä tulee? Mitäs täältä tarjotaan? Kello! Taas! Mutta ei nyt olisi päivän ensimmäinen klokki, joten ei mitään hätää. Kaikkihan ok, Täältä tulee taas. Mitäs täältä tulee? No okei, mä hyväksyn mieluummin tää kuin kello, koska viimeksi mä sain montakaan kelloa, mä sain 20.
Tuliko ihan tarpeeksi niitä silloin? Ei kiinnostanut kyllä yhtään. Nyt tulee... No M4A4 Dragon King. Siis kun tämmönen on jo, että mitä mä tällä teen? No hieno asia, mene pois. Voisi ottaa Avika StatTrackina vaikka. Mitäs? Ei, no niin, kato kello. Paavo, terve. Tää on kyllä taas näitä vittu ihan turja reissuja. Hei. Mitäs täältä nyt tulee? Joo, ei kyllä oo käyttöä. Mutta ei se mitään. Mitäs täältä tulee? No, malachiitti. Parasiitti. Onpa se ruma. Onks mulla enää? Ei mulla ole enää avaimia kromaa. No ei sitten. Sitten otan Falchianeita sit seuraavaksi. Mitäs kivaa täältä tulee? No, näitäkin on. Näitäkin on aika paljon. Aquamarina mä kyllä haluaisin. No, StatTrak Famas Neutral Net. No joo. No joo, ja heikos hapessakin vielä. No onpa StatTrakki kumminkin. Mitäs täältä seuraavaksi tulee? Täältä tulee... StatTrak USB. Mä sain tästä StatTrakkia se. Aika paskas kunnossa kumminkin. No, arvo ehkä euro. Ja nyt seuraavaksi tulee sitten taas Nova Rangeri. Ihan turhaa se, mutta olkoon nyt. Mitäs kivaa. Täältä seuraavaksi tulee. Umppi. Niinku missä se mun puukko on? Mä tarvitsen puukon. Mun asiakkaat tarvii puukon. Pysähdy nyt! Pysähdy! No niin, no tossa niinku... Eikö täällä ole joku pari euroa arvo kumminkin? Ihan hyvä StatTrackilla kumminkin toi. Hyvä. Ihan hyvä. Hyvä! Tänään ei olla niin paljon pakkasella kuin viimeksi. Mä näen jotain täysin punaista. Miksi et... Se vaan niinku vilauttaa silleen niinku hyvän mielen tarkoituksella. No, ei se mitään. Mitäs täältä seuraavaksi tulee? Täältä tulee Syreksi. Joo, äsken. 553 Syreksi. No, ihan käypää. Mitähän näette arvot euron pari luokkaa ehkä. No niin, vittu, mä olisin ollut ton! Tuolla olisi ollut toi, mitä mä olisin saanut. Vähän lisää vauhtia, hei. Ois pitänyt piiskata eteenpäin. Ja taas tuli StatTrak USPS. Tää on sit taas jo hyvässä kunnossa. Mitäs täältä tulee? Täältä tulee kello. Mitä niinku hyvää tässä? Hieno kello. No onneksi näitä keissejä on jäljellä vielä. Vaikka kuinka paljon. Annaisi jotain hyvää. No pysä siihen, niin saadaan jotain hyvää trade-uppeja. No hyvä. No toi me lähtee kyllä saman tien jakoon. Mä näin Aquamarinen tossa äsken. No P2-tonninen. No joo, ei se nyt ollutkaan mikään niin hyvä. Mitäs nyt se ollaan? Mitäs sieltä seuraavaksi tulee? Kello! Katto!
Taas tuli kello! Tää niinku ihan masentaa jo niinku. Se on muutenkin niinku hävyttömän huono asia. Nyt sitä puukkua. Come on! Give me knife, give me knife, give me knife. Ja ei vieläkään. Ei siis... Ei jos vilahtanut puukkoa missään. Anna mulle puukko. Anna mulle puukko. Star Trek Riatiumppi. Siellä oli hyvä avikka näkyi siinä. Siinä näkyi toisen kerran avikka. Mitä niinku tosi kivaa niinku tällä vilauttaa pari kertaa joku hyperbeast tosna ja sitten niinku antaa sitä. Meinaatko se niinku, että mulla niinku alkaa niinku läheneet polttaa kohta saa keissejä? Mä oisit ton Ruby Poison edes voinut saada, mutta Rangeri! Eihän mulla näet ollutkaan 200. Nyt täältä tulee seuraavaksi tulee... Pam pam pam. Yllätys! Kattokaa! Joo, on se hieno. On se Benetin hieno haulikko. Jumalauta. Statra Galili. Siis kyllä mä haluaisin puukon jakoa. No niin. Kello. Mitä kivaa tässä kello on? Alcohol. Hui, ja sieltä tuli he Donatello. Kiitos jollekin. Menee taas ensi viikon case openingin. Juu, MP7 Nemesis. Uje. On se hienon näköinen. No, tää ihan järkevän näköinen. Tää näyttää ihan joltain dibbehammolta. Olis vielä 2 Falsion casea tossa. Katso mitäs täältä tulee. No saatiin sen Ruby Poisonikin, mitä me haluttiin. Ei me haluttu kyllä välttämättä sitä. Me halutaan puukko. Halutaan puukko, joo. Puukko. No niin, sieltä tuli. Tämmönen rumam nelkku. Sitten olisi vähän breakoutteja tässä näin. Täältä mä halusin tuossa Syrexiä 4. Mulla oli tää Star Trackina joskus siis silloin kun mä pelasin. Se oli silloin 60, 70 arvoinen. No siellä olisi ollut hyvä pistooli, mutta ei, kun ei jaksa. Ei. Piiskaa. Mä otan tosta noin. Mitäs täältä tulee seuraavaksi? Vähän negeviä. Vaihteeksi. Montakaan negeviä meillä on tuolla niinku inventorissa? 100. Toista Tatrakkina voisi olla jees. Tai puukko. Ei tää oo kiva. Tässä on mitään kivaa. Onhan tää niinku hyvän näköinen, silleen niinku hyvän näköinen. Tosta piipusta mä tykkään. Piipusta kun tähtäimestä. Mäkin on Daiju. Mutta noin. Mä näin Star Trek konspirasin. Oh, joo! Mene! Yes! Syreksi saatiin. Uhu! Yeah, buddy! Ei paha. Sieltä tuli hei kuule vähän joo niin. No ei täältä ei kyllä taas mitään järkevää. Negevi. Mitäs täältä tulee? Ois voinut Star Trek tulla toi. Taas ihan hönökeissejä. Taas tulee umppi.
Ei mitään. Mitäs täältä tulee? Antaisin sitä Osiriksen, mutta ei, mitä turhia. Seuraavaksi tulee mitä? Antaa mulle jotain hyvää. Antais mulle puukon. Antais mulle puukon, kun mä äsken sanoin, että antais Osiriksen edes. Anna edes puukko, okei? Okay? Anna edes puukko. Anna edes puukko. No ei tullu. Ei tää oo puukko. Tosta toi. Anna edes puukko. Anna edes puukko. Anna edes puukko. MP7. Mamma mia. Anna edes puukko. Yksi puukko, come on. Noni! Tulihan se sieltä. Mä pyysin sitä. Statrakkina vielä. Se on vielä täydessä kunnossa. Täydessä hapessa. No niin, ihan jees, ihan jees. No niin, mitäs sitten? Avataan keissejä. Täällä olis... Ai, täällä on vielä näin paljon kaikkea. Joo. Avataan sit noit Phoenixin. Halutaanko me puukko? Halutaanko me puukko? Halutaanhan me puukko. Joo. Mulla tulee tietysti tämmöstä kakkaa. Kakkaa vaan tulee. Mut nyt tulee puukko. Hei, nyt mulla on vahva tunne. Nyt tulee puukko. Kattokaa. Jo puukko ei tule, kun 4 tekkiä putkeen ja sieltä tulee paskaa. Alkoi soimaan toi biisi päässä yhtäkkiä. Ja nyt tulee puukko. Tsekatkaa tätä puukkoa. Ja pysähdy siihen. Se oli vähän parempi trade-up. Pysähdy. Olipa ruma. Mitä mä tämmösellä teen? Noniin, puukko. Mä näin punaisen. Mä sain taas samanlaisen. Ei mä voi laittaa, Janne, mitään biisejä soimaan tänne taustalle, koska näin... YouTube poistaa ne biisit. Ei tuu ääniraita muuten. Puukko. Ei tullut puukko. Dang. Nyt tulee puukko. Ei vieläkään. Voi. Mun on pakko ottaa tätä mun sähköröökiä. Tuolla on tuo toinen. Siellä on nestettäkin. Puukko. Statrakin näkö. Aivan turhaa. Ai niin joo, hei. Mä laitan omaa musiikkia soimaan. Hyvä. Mä laitan taustalle, sori. Pikku hetkeksi. Laitan ton Billedanin oman biisin soimaan. Tää taustalle. Niin noin. Saadaan tästä vähän lisää keissejä, okei. Okay. Ei tullut puukko, mut tuli Statrakin Negevi. Mut hän menee trade up kontraktiin, niin saadaan jotain muuta Statrackia sieltä. Sieltä tuli Janne ase. Eli Swaggy.
Ei vieläkään puukkoa. Kyllä se kohta tulee, mulla on vahva luotto tähän. Olisiko nyt puukon vuoro? Ei, vieläkään. Se bilekapteeni pettyy kohta Gabeniin. Gaben, what is wrong? Where's my knife? Pysähdy! Ai vittu. Mä näin Asimovikin vilahti tuolla, mutta ehei, ihan turhaa sitä tulee, ehei. Ui, hei Donatello, kiitos. Mä tsekkaan kohta. Tää case opening, ketkä donatee meikälle ja paljon fiittaan teijät kohti. Mut hei, muistakaa kaikki subbaa. Umppi 45, ei. Et tän case-avauksen paras skini lähtee kaikkien subbaajien kesken jakoon ensi torstaina kello 18. Ensi torstaihin kello 17 asti on aikaa subbata. Supportatte mua ja Twitchiä. Paras skini lähtee, mä luultavasti se on tällä hetkellä se Syreksi, tai sit se on se Avikan Stat Track-versio. Mut katsotaan kohta, mikä se on. Tai sit mä teen vaan niin radikaalisti, mä ostan vaan puukaa ja pistän sen jakoon sitten subbaiden kesken. Jos ei täältä tule sitä puukkoa, niin mä ostan yhden. Tulee, no onneksi tulee vähän näitä liiloja, niin saa hyvät trade-up-kontakteita. Ei vieläkään puukkoa. Mitä ihmettä? Onks mulla tavaimia enempää? Keissejä, mutta avaimia ei oo. Otan toi tosta. Stat Track 4. Onneksi tuolla on vielä muita keissejä, mut silti. Ja nyt haluttais vähän noit punaisia. Täältä tulee puukko, nyt on pakko tulla se puukko, vihdoin. No pysähdy se Stat Track edes. Hyvä, saadaan vähän Stat Track trade-uppeja. Mä oon syntynyt tammikuun 4. päivä, elikkä 1, 2, 3, 4 ja sit 1. Se on pakko olla tää. No, ja sieltä tuli subi ja USB Guardian. Faja on sitten 17, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 1, 2. Bilefaja tuo vaan mulle negevei. Mikä? Tää on huono juttu. Painetaan vaan tästä näin. Tossa on 4 ensimmäistä. Sieltä tulee. Tulee vaan Darude. If you know what I mean. Ees Asimovi avikkaa tuo. Vähän niinku Daio. Harmi. Ees puukkoa. SG Pulse. No meillä on vielä 4 Phoenix-keissiä tässä näin. Kyllä mä olisin vähän muita keissejä ottaa takaa vielä. Mutta anna mulle... No... Tuo Trigonin mä oisin voinut halua. Mut mitä turhaa. Mitä mä sillä teen? Mikäs seuraava? Samas. Näitäkin on niinku muutama kappale.
Umppi. Hieno juttu, hei. Me saatiin antiikkinen Nova. Yksi tämmönen niinku punainen. Tai vähän parempi niinku. Montakaan noitkin keissejä oli? 35. Terveys otetaan Shadow. Mä haluun näitä Shadow. Mä haluun Draggerit. Mä haluun noin. Tai toi olis kyllä kova. Special delivery! No, tää näpsäkän näköinen. Pysähdy! Täältä tulee sitä, että liilo ihan hyvin. Wingshot. Tää on näpsäkän näköinen kans. Toi Golden Coil ois. Se ois upea kans. Mutta kello. Hei, tosi hieno juttu. Not. Skumbria! Auta Aleksi. Hei doo. No Stat Track mäksee se Cobalt Core. Nice. Tosi hieno, hei. Ei jumala. No, ei se mitään, kyllä varmaan saadaan kohta jotain muutakin. Tai sitten ei saada. Saadaan vaan ilman Stat Trackia se. Tää on niinku niin mun säkä. Mä otan Frontside Mistin tosta noin. Nyt mulle se. Heti! Niin. Tai sitten ei. Galil Stone Cold. Oh jaa. Viimeinen Shadow Case lähtee. Joo. Kyllä, se oli ihan heikko Sitten. Meillä on enää eSport-avaimilla. Meillä on 4 keissiä jäljellä enää. Nyt me halutaan jotain tosi hyvää. Pelkkää sinistä vaan vilastelee tossa noin. Ei niinku mitään kivaa. Tosta noin. Pysähdy! Sieltä tuli pari euroa. Mut se taas Tatrakkena, et ihan hyvä. Joo, ja sit viimeinen keissi. Anna puukko. Puukko. Nää. Ei oo. Nada. Eli mitä me saatiin tänään? Me saatiin Syreksi. Eli se on niinku paras